Tervetuloa Tuomaksen Musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä on haitari. Haitareitakin on erilaisia. Tämä on näppähaitari, koska tässä on tämmöiset näppäimet. Joissakin haitareissa on sellaiset pienon koskettimet ja siellä on silloin kosketinhaitari. Semmoinen vähän virallisempi nimi haitarille on harmonikka ja sitten on paljon kaikkia erilaisia lempinimiä, kuten hanuri tai kurttu. Se, mikä haitarista tulee ekana mieleen, on se, että tässä on tämmöinen palje, jota sitten liikutellaan kädellä ja se saa aikaan sellaisen ilmavirran ja tietysti se ilmavirta sitten aiheuttaa sen äänen. Sisältä tämä on vähän niin kuin jättimäinen huuliharppu, eli semmoiset metallikielet liikkuu sitten, kun ilma siellä kulkee. Vasemmalla kädellä soitan tätä bassopuolta ja sieltä saa joko ihan yksittäisiä bassoääniä tai kokonaisia sointuja kerralla. Täällä oikean käden puolella on mustia ja valkoisia nappuloita, eli näppäimiä, ja ne vastaa ihan pienon valkoisia ja mustia koskettimia. Täällä on C. Jos haluaa soittaa C-duri-asteikon, niin aloittaa tästä C:stä. Ja soittaa pelkkiä valkoisia koskettimia. Samassa biisissä toisella kädellä voi soittaa siis melodiaa. Ja toisella kädellä sointuja. Ja sitten kun ne yhdistää, niin kuulostaa tältä. Tuomaksen musanurkkaa.